Sumppaa sumppana toimii kultakatkona tumma paahto. Tota ei olekaan ollut taas muutamaan viikkoon. Niin. Tällä on ensi viikolla ne autohuollot ja sitten heti kun on huollettu, niin jälkikatsastus sitten. Toivotaan nyt, että pysyy laskelmissa noin kaikki systeemit. Kun on kuumaa, sitten katsotaan Prisman kassia. Täysmaitoa, kevytmaitoa, pikarijugurttia, rahkaa, yksi kaakao, vanukas, kreloi keittoa, kotimaista naadon jauhelihaa, kivikylän vyörykkää, portsakaalia, lihamakaroni laatikkoa, kermajuustoa, kotimaista metukkaa, snellman, lämminkuppi, kana, pasta, valkosipulia, keittoaineksia, ohimurake piffiä, kuoritettu valkosipuli pottuu, sinuhan kaakallisessa sämpylää, muutama omena, riisipiirakkaa, mamanuudeli ja saunajuomat. Ja toi säkki oli jotain 47 euroa. Ja siinä tuon viikoksi taas ainakin. Mulla ei ole jotain jää ylikin. Joo, sitten katsotaan herkut. Rainbow sitruna muffissi, sirkusaakkoset, kismettomari, purkkaa ja toilet pepperiä. Joo. Nyt on käynyt viides päivässä pari kertaa Tokmannilla. Ja tossa oli OVH-hinta ja nyt on taas sulla jotain 17-18 euroa. Niin. Joo. Ja sitten viime viikolla Tokmanelta lähti matkaa tämmönen, otin saunalle tämmönen peflettipyyhe, että oli 3 euroa miinus 25 pinnaa. Ja sitten lähti vielä 10 euroa tämmönen pussilakana setti ja jees. Toivotaan nyt, että tää video kuvaa nää oikeinpäin, että joo, eikä siinä muut kuin oikein hyvää viikkoa ja tsemmoraa.